Jostain syystä tässä keväällä olette aika paljon olleet liekeissä kaikki nuoret, niin mistä semmoinen tämän hetken boosti on oikein lähtöisin? No varmaan siitä, että meillä on nyt kokemus tuosta, että voitettiin ainut Suomen mestaruus ja kaikki tietenkin syttyy playoffeihin, niin sen takia. Sulla oli myöskin oma henkilökohtainen piste tuossa ihan lähellä viime matsissa, niin miltä se tuntuu? No lähellä oli, mutta ei kuitenkaan tullut, että ehkä seuraavassa pelissä sitten. Ja mitä tehdään, jotta se seuraavassa pelissä toteutuu? No tehdään maali, ei siinä auta muuta kuin mennä kovaan tilanteeseen ja tehdä se maali, että ei siinä. No ei yllätä sinänsä, vaan kyllähän nuo otteet on ollut nuorilla tuon vuodenvaihteen jälkeen ihan positiivisia. Levelit rintamalta ja sellaisia pitää ne otteet ollakin, että he pääsee pelaamaan tällaisia pelejä. Se on selvää, että nuoret pelaajat tietysti sitten myös kun pelejä on paljon, niin se palautuminen on vähän nopeampaa ja se pelaaminen näyttää raikkaammalta. Torstaina jatketaan. Millä eväin lähdetään kaatamaan Kärppiä? No puolustuspeli pitää olla tiiviimpää ja saada painetta Kärppien pakeille, että se on niiden heikkous. Mä luulen, että sitä kautta saadaan tilanteita ja sitä kautta maaleja. Itse et koe mitenkään hankalana sitä, että tilanne tällä hetkellä on Kärpille 2-1? Ei todellakaan. Nyt on ihan hyvät asetelmat, että ollaan kuitenkin yhden voiton päästä, niin kuin, että ollaan taas tasoiset 2-2 tilanteessa. Että en mä usko, että ei siihen paljon vaadita kuitenkaan. Pelipäivän aamusta lähtien, niin kyllä me pieniä muutoksia tullaan hakemaan tuohon joukkueeseen. Ja kokoopano tietysti on sitten se, mikä on kanssa haasteena. No kyllä tietysti pitää olla niin kuin vielä kärsivällisempiä, tehdä oikeita valintoja, mutta sitten tietysti maalitekotehokkuus, sitä pitää parantaa ilman muuta ja jäähyt minimi. Vielä viimeinen kysymys. Minkälainen on oma henkilökohtainen playoff-fiilis tällä hetkellä? Todella hyvä. Erinomainen. Ja nyt tavallaan tämä sarjavasto tässä alkuvaiheessa ja lähtee liikkeelle.